Onneksi olkoon, Mikko. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Joo, hei, onne oikeesti. Tänään on päivä, jota kaikki suomalaiset ovat odottaneet. Tämä on juhlan paikka. Mahtava tilaajamäärä on saavutettu. Olen päässyt pyöreisiin numeroihin, missä on paljon nollia. Eli tää on mun 100 tilaajan special. Onneksi olkoon. Sä oot kuulemma saanut 100 tilaajaa täyteen. Se on 1/10,000. Niin, nimenomaan, eli lähellä ollaan. Jostain on pakko aina aloittaa. Me ollaan käyty tää sama vaihe läpi joskus. Mutta me halutaan onnitella sua. Onnittelut. Kyllä se siitä. Ja koska 100 tilaajaa on niin mieletöntä, mä oon kiitollinen teistä jokaisesta. Ihanaa, että te ootte tilannut mun kanavaa. Niin päätin sitten lähteä oikein juhlaristeilylle ja kutsuin tänne mukaan kaikki mun tubettajakaverit onnittelemaan minua. Hyttimiläinen! No. Vitsi. Tää on oikeesti Tubekonin risteily after party. Täällä on nää tubettajat mukana ihan Tubekonin takia. Ja mä päätin käyttää tätä mahdollisuutta vain hyväkseni ja pyytää heiltä viestejä ja onnitteluja 100 tilaajan johdosta. Mikolla on nyt yli 100 tilaajaa. Onnittelut Mikolle. Juhu. Ja kanava kasvaa koko ajan. Hei Mikko, oikeesti. Suuret onnittelut, 100 tilaajaa. Siitä se niinku lähtee. Kohta se on 100 000. Se on ensi viikon 100 000 ja sit se on 1 000 000 kahden kuukauden päästä. Se on tästä, se on vaan tie ylöspäin. Onneksi olkoon. Hei, onne. 100 hieno määrä siitä ylöspäin. Ensi vuonna siihen K-perään, niin saat semmosen silver. Nyt on vihdoin koittanut se päivä. Sytyttäkää ilon kokot. Nimittäin Mikko on saavuttanut 100 tilaajaa. Onnea hänelle. Mahtavaa, onneksi olkoon 100 tilaajasta. Tästä se lähtee, hei. Tsemppiä. Joo, hei, onne oikeesti. Nyt on... Dreams come true. Yeah. Onnittelut Mikolle 100 tilaajasta. Ja mä oon yksi niistä, joten mä kuulun näihin kuuleihin tyyppeihin. Ja jos sä et kuulu, niin kansis kuulu. Siis Roni Baktila on mun kanavaa. No on tosi hyvin. Järjestöit sä mun tänne ite. Kyllä, joo. 100 tilaajaa on... se on paljon ja se on vähän. 100 tilaajaa on tosi vähän verrattuna näihin kaikkiin tubetähtiin, joilla on niin kuin yli 50 000, jopa yli 200 000 tilaajaa, jotka on mukana täällä risteilyllä. Tää siis 100 tilaajan spessuvideo on vähän ehkä vitsi. Onneksi olkoon, Mikko, sun 100 tilaajasta. Se on jo ihan huikea summa. Se on sellainen, mikä tulee viikossa. Mulla meni 9 vuotta. 9 vuotta? Joo. Tulee 3 päivässä. Toisaalta... 100 tilaajaa ei nyt ehkä ole ihan vitsi. Se on ihan ok luku tällaiselle aikuistubettajalle, kuten minä. Koska aikuiset ihmiset kyllä kattoo tubevideoita, mutta aika harvoin tilaa itse kanavaa. Ja kieltämättä munkin on ollut vähän vaikeuksia selittää ihmisille, että miksi niiden kannattaisi edes tilata. Ei mullakaan kaikki tilaa. 50 tossa ei tilaa mun kanavaa, jos katsoo mun videoita. En tiedä miksi. No niin. Ei ole pakko tilaa. Ei ole pakko. Niin, onko se sitten niin tärkeää tilata? Niin. Jos ne kattoo niitä, niin sehän on pääasia. Se riittää. Nimenomaan, se riittää. Ei, älä välitä niistä tilaajista. Älä välitä. Ja siis kyllä se nyt kannattaa tilata, että varmasti saisit jokaisen ilmoituksen silloin 3 aamuilla puhelimeen, kun se uusi video tulee. Toimii herätyskellona. Se muuta. Tämä tilaaminen on sellainen tukeminen. Joo. Että ei ole mitään väliä, kun sä nyt pystyt kirjoittamaan hakuun sinne, minkä tahansa käyttäjänimen. Mutta se on sellainen tukeminen. Kyllä. Tukekaa minua. Mä tuen. Kiitos teille. Todellakin. Kiitos tuesta. Kiitos kaikille, jotka tilaa mun kanavaa. Kiitos kaikille, jotka katsoo. Jos sun mielestä teen hyviä videoita, niin tilaa mun kanava, koska se on ainut tapa, jolla mä niin kuin näen, että mun videoista myös tykätään, eikä vaan, että niitä katsotaan. Eli tilaa, please. Klik, tilaa, subscribe. Ja ehkä mä sitten joskus saan tehdä toisenkin tällaisen spessuvideon. Kiitos kaikille tubettajille, joilta sain onnitteluja ja vinkkejä täällä risteilyllä. Oli aivan huikean hauska risteily. Kiitos Siljalain, kiitos Tubekon, että sain juhlia mun 100 tilaajan merkkipaalua näinkin isolla tavalla. Mutta nyt se on moro ja lupaan tehdä lisää videoita. Puss!